Mutta nyt tiedettä talitinteistä. Turkulaistutkijat ovat nimittäin huomanneet, että talitiaiset haalistuvat Harjavallassa lähellä paikallista metallitehdasta. Linnut reagoivat ilmaan pääseviin raskasmetalleihin, kupariin ja nikkeliin. Mitä pikkulinnut voivat kertoa ympäristön muutoksesta? Siitä lisää seuraavassa Jussi Ormanaisen toimittamassa jutussa. Tämä tutkimus alkoi tuossa 90-luvun alussa. Laitettiin näitä linnunpönttöjä tänne Harjavallan ympäristöön ja katsottiin sitten, että miten se pesintä ylipäätänsä sujuu. Ja siinähän toki huomattiin sitten ihan jo ensimmäisenä vuonna, että ei se kovin hyvin sujunut näillä saastepaikoilla. Käytännön työhän on paljon sitä, että me ihan käydään näitä pönttöjä kiertämässä täällä. Meillä on täällä Harjavallan ympäristössä näitä pönttöalueita, semmoinen 15 kappaletta ja kullakin alueella on jotain 450 linnunpönttöä. Niitä on tässä Harjavallan keskustassa ihan, mutta sitten kaukaisimmat alueet on tuolla ihan kymmenien kilometrien päässä. Tähän me tiedettiin, että täällä on raskasmetalleja runsaasti ja seuraavaksi otettiin sitten näytteitä näistä linnuista. Niistä otettiin muun muassa ulostenäytteitä ja kudosnäytteitä ja niissä oli sitten aika isoja määriä raskasmetalleja, varsinkin kirjosiepolla. Että meillähän on talitiainen tämä toinen päälaji tässä, niin näytti, että talitiaiset pärjää paljon paremmin täällä ja niillä oli pienemmät nämä raskasmetallipitoisuudetkin. Ja selvästi atrappi toimii. Joo, sieltä kuuluu. Tuolta kuuluu 2 toiselta suunnalta. Yleisimpiä lajeja talitiainen kirjosieppo on helppo saada pesimään pönttöön. Saadaan aineistoa tarpeeksi. Varsinkin kirjosieppo on laji, jota sillä voi melkein tehdä mitä vaan, se käsitellä mitä haluaa melkein. Hylkäysprosentti on hirveän pieni. Ihmiset aina luulee, että kun mennään koskettelemaan linnun poikasia, että ne hylkää. Eihän se niin ole. Mieli tekisi mennä, mutta vähän hirvittää tuommoinen uuden näköinen lauta. Ei ole kyllä kiinni. Kyllä se niin tyhmä, että se menee siihen. Vaalealintu on nyt tuossa ruokintalaudalla. Joo. Voidaan nyt odottaa. Kato, nyt se meni. Ei. Se oli just se vaaleatintti, joka pyörähti siitä. Mistä ne isot värierot sitten johtuu? Ne johtuu näiltä talitinteillä ihan ravinnosta, että linnut, niillä on näissä höyhenissä näitä karotenoidiväriaineita ja linnut ei pysty itse tuottamaan niitä aineita, vaan se kaikki keltainen väri, mikä talitiaisissa on, niin se täytyy tulla ravinnon kautta. Tää on aika tämmönen normaali värinen. Ei mikään huippukirkas, mutta ei mikään hailakka. Kun niiltä vähenee tämä sopivanlainen toukkaravinto, niin silloin niillä ei ole tavallaan tämmöisiä karoteenipommeja syötävänä niin paljon ja silloin siitä höyhenpuvusta tulee vaaleampi. Tässä on jonkin verran vaaleampi lintu. Kyllä tämäkin on ihan vielä kohtalaisen keltainen. Linnut on aika hyviä tämmöisiä indikaattoreita siinä mielessä, että niillä on ensinnäkin kauhean kiivas aineenvaihdunta, ne kerää aika tehokkaasti tämmöisiä myrkkyjä, esimerkiksi raskasmetalleja. Varsinkin tuolla kirjosiepolla niin oli tämmöisiä huonolaatuisia munia, niiden munankuoret oli ohuita ja poikasilla oli ongelmia
luutumisessa, että niiden jalan luut ei tahtonut oikein kasvaa hyvin. Vapautus. Kaiken kaikkiaan tämä saastevaikutus näihin lintuihin niin rajoittuu aika pienelle alueelle, että lähinnä tässä 1-2 kilometrin etäisyydellä tehtaista nyt on ne voimakkaimmat vaikutukset. Tämän tapaista tutkimusta olisi tarvittu jo paljon aikaisemmin semmoisen päätöksenteon pohjana, jossa tämmöisiä isoja rakentamispäätöksiä tehdään. Meillä on tiettyjä lajeja, joiden kannat vähenee aika nopeasti tällä hetkellä. Esimerkiksi 90-luvulla on niinkin tavallisen lajin kuin varpusen kanta pudonnut monilla 10%. Samaten metsien tavallisimman tiaislajin hämätiaisen kanta on pudonnut ehkä 50% viimeisen 7-8 vuoden aikaa. Koska puut on korkeita ja me ollaan itse tämmöisiä lyhyitä, niin meillä on tämmöinen ovella systeemi, että me ei mitatakaan itse niitä ja lasketa itse niitä toukkia, vaan me tutkitaankin, että paljonko ne toukat tuottaa papanoita. Ja silloin kun tulee näitä saastevaikutuksia ja toukat vähenee, niin se tarkoittaa sitä, että linnuillakin menee huonommin. Me ollaan sitten punnittu näitä talitiaisen poikasia ja seurattu niiden kasvua. Ne kasvaa huonommin näillä saastealueilla ja siihen on ihan ilmeinen syytä, että ei ole sopivaa ruokaa. Ensinhän tapahtuu se, voidaan vielä lähteä, että ehkä kasvit on siinä ensimmäisenä, niin kuin, mihin se muutos vaikuttaa kasvien kautta. Sitten tulee tämä vaikutus näihin kasvinsyöjähyönteisiin ja sitä kautta lintuihin, että linnut on tavallaan ehkä tämä viimeinen lenkki sitten siinä ketjussa. Tilanne on hiukan parantunut täällä, nyt ainakin täällä Harjavalla seudulla. Eli nuo päästöt on vähentyneet, mutta suoraan tuohon lintujen pesintään siellä ei välttämättä ollut niin suurta vaikutusta. Tuo maaperässä kuitenkin ne saasteet säilyy, siirtyy muita reittejä sit lintuihin. Nehän saa ravinnon kautta näitä ympäristömyrkkyjä, raskasmetalleja, että ihmisellä nyt se vaara tavallaan on paljon pienempi. Jos se luonnon saastuminen näkyy jo linnuissa, niin kyllähän se loppujen lopuksi näkyy tietenkin, vaikuttaa ihmiseenkin.